Joo, tässä yksi reissu on jo merelle tehty ja käypänpäs täällä myymälän puolella ja tiellähän se Olli on kahtelemassa lähettää uudestaan käymään tuolla merellä. Ensimmäinen reissuhan meni ihan suht hyvin. Päivä otti väri. Musta hopea fastsinkki disko, 107 senttinen ja muutama pienempi ja oranssi kulta. Se oli kansa hyvä. Sulla metrikala veneen vieressä karkuu. Metrikala pääsi siitä livahtamaan. Tuossa on vihreä. Tämä on ollut monta kertaa hyvä väri. Oliivikulta. Melkein vielä tämä. Tämä oli päivän yksi värejä siinä veneen takaosassa. Mä luulen, että nämä on ne. Ja sehän oli, niin hyvä, kun me nähtiin, kun se metrikala tuli ihan veneen vierellä kiinni. Mä just katsoin, mä ohjasin venettä kaukosäätimellä ja se tuli niin kuin juna metri veneestä suu auki viehekin ja saman tien veneelle. Joo. Mut kuitu siima ei kestä alumiiniveneen kulmaa, ei mitenkään. Se meni poikki ja tällaisten luonto. Se on kalastus on mukavaa. Välillä ne kalat ei tuu veneeseen asti, mut se on siellä. Ja palkinto sille, joka tuo yli metri hauen, missä on huulessa vielä kultakeltainen tai kultaoranssi paikki, niin palkinto lähtee siitä. Kyllä. Ja tiellä on, myymälä on entisessä uskossa. No se on entisessä mallissa, nyt on vaan vähän kalusto aina laajenee ja pikkupäivityksiä tulee, mutta tää palavelee tosiaan, niin nyt kun teillä on kauppiaspäivät, niin jälleen myyjät näkee mitä tavaraa on tarjolla ja sitten voi kuluttajat, jotka tulee kalalle tai menee merikarvia ohi kasitietä pitkin, niin näkee sitten. Mutta kaikille kaloille, kaikkiin vesiin, kaikki rensselit ja Eumerin tehtaan myymälään kun tulee, niin täällä ei ole mitään salaisuuksia. Me kerrotaan kalapaikat, me kerrotaan tekniikat, mitkä meidän mielestä on ollut toimivia, eikä ole mitään sitä kyräilyä ja salaisuuksia. Eli ihan avoimin peli. Kalastus on semmoista hommaa, että koko kansa sitä pitäisi tehdä ja kyllä. Se on meidän tehtävä kertoa kuinka ja mistä. Kyllä. Kuinka ja mistä. Ja tosiaan niin siellä on nyt... Tässä on erikoisuus. Kalan käsittelijä erikoissaippua. Että se olisi se kuuluisa pottukoiran mineraalisaippu. Se tiiä, vaikka se olisi pottukoiran saippua, mutta täysin Suomessa tehty, eikä haisekään. Että hauenkin jälkeen niin se on aika lailla Ja tosiaan niin tällä kauppiaspäivillä on just tullut tietoa just, että mitä uutuuksia tullut ensi keväälle. Mutta niistä ei sanota, että ei makeaa mahantäydeltä. Ei makeata mahantäydeltä, mutta uutuusvieheitä tosiaan on kauppiaspäivilläkin tarkoitus testata. Ja niitä sitten tulee keväällä 2018 myyntiin. Ja me halutaan, että ne tuotteet tosiaan on jälleenmyyjät todennut hyväksi ja hyviä kokemuksia, niin sen jälkeen niitä on mukava sitten turvallinen mieli laittaa kauppoihin. Ja nyt on uutuutena tulee sitten juniorikokoja huppareista, että ihan lähiviikkoina niin ihan vauvakokoisia huppareita tulee sitten Spintupe ja Eumeri, niin niitä on mukava laittaa. Ja sehän se on nimenomaan, mullakin aina näissä kalastusvideossa. Että live-lähetyksessä ei voi leikata, kalaa tulee. Ja jos ei tuu, niin se on elämää. Ja nyt me saatiin lahjoituksena muutama pottukoiran virallinen tarra tänne kaupalle, niin ensimmäiset onnekkaat niin saa käydä täällä noutamassa. Kyllä, siitä penneen kylykkeen ja mittailemaan sitten siitä kaloja. Siitä löytyy ja tässä on kalaa lähdetään jatkamaan, se on pääasia ja siitä varmaan tulee sitten uhaa. Siinä on tosiaan pystyy pilkkiä tai vertikaalikalastaa tai heittää normityylillä, niin se on yksi syksyn kovimmista. Ja sitten nämä erikoisväriset naturaalit. Kyllä. Nämä on semmoisia oikein herkullisia kylmän kelipäivä. Että Formehän toimi kansa keväällä, toimi kuin kylmä, niin toimi. Puha otti hyvin. Kyllä vain. Hyvin siihen, että... Ja kesällä samalla lailla tehokkaasti toimii, mutta vavan kärjellä muistaa silloin tällöin tehdä pienen värinen, että siihen saa se lisää liikkeen. Mutta nyt jos haukea kalastata ja vesi on vielä, sanotaan, että 10 ja 15 kertaa saattoi seurata. Kyllä. Seuraavalla heitolla kalauttaa kiinni. Ja sen niin voi tuohon, nyt kun tosiaan tulla käyvä, niin ottaa videolle vähän sitä tekniikkaa. Niin. Kyllä vai. Tehdään tekniikkavideo ja yritetään käydä jossakin kirkkaassa lahdessa, missä näkee ihan niin kuin kyllä.
kunnolla, että mitä siellä tapahtuu. Kyllä. Ja tuossa on tosiaan, niin nyt on semmoinen iloinen asia tapahtunut, että kaikki pikkusairat on loppu. Niitä on tukkuvaraston puolella, mutta tehtaamme mennä kun myyty loppuun, niin tuossa on ollut mustat. Joo, siinä on. Mutta hyvin on toiminut. Ja juuri näin. Että aina löytyy sitten vieheistä. Ja siinä on hyvä esimerkki just, että mitenkä näytetään asiakkaalle, että uusi tämmöinen väri, mikä saattaa olla jopa monelle yllätys. Ja juuri näin. Se, moni sanoo, että ei mustalla mitään kalaa saa. Niin. Ja niin vaan toimii. Ja niin on moni sanonut, että ei tälläkään mitään saa. Ja useampi asiakas on ollut iloisesti yllättynyt, että hetkone, kyllä se vaan heinikosta suhahti. Kyllä. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin täältä ja ruvetaan olinko se valmistautumaan.